Tänä päivänä Töölön lastenkodissa on 2 osastoa, jossa asuu ikähaarukassa 8-18-vuotiaita huostaanotettuja lapsia. Ja pääsääntöisesti kaikki meidän lapset tänä päivänä on huostaanotettuja. Osaston arki koostuu arkisesta toiminnasta, käydään koulua, opetellaan samalla tavalla kuin kotonakin pesukoneen käyttöä, pyykinpesua, läksyjen tekoa, toisen kunnioittamista, ruoanlaittoa ja siivousta, eli arkista elämää, joihin näillä lapsilla vaan ei ole kotona tällä hetkellä mahdollisuutta. Idag Töölö Barnhem har 2 avdelningar för omhändertagna barn och alla 14 barn som vi har inne för tillfället är omhändertagna. Och här i vardagen övar vi med barnen att leva vardagen som de inte har möjlighet att leva hemma för tillfälligt. Och ingår att vi går i skolan med dem, lagar mat, tvättar byk, städar och övar saker som alla barn gör hemma med sina föräldrar. Och vi är tvåspråkiga och barnen är mellan 8 och 18 år för tillfälligt. Och där är det att härifrån kommer de in och sen som 18-åringar flyttar de framåt till sin egen liv. Alla barn här är långa placeringar och de bor här flera år. Lapset täällä ovat, niin kuin sanoin aiemmin, 8 ja 18 vuoden välissä ja suurin osa heistä on pitkäaikaisia sijoituksia, jotka itsenäistyvät aikanaan täältä omaan elämään ja omaan kotiinsa. Jouluhan on semmoinen aika, mikä on iso juhla kaikille lapsille ja ihan samalla lailla kuin muillekin lapsille, nämä meidän lastenkodin lapsillekin joulua odotetaan, joulupukkia odotetaan ja lahjoja odotetaan. Ja heillä kaikilla ei välttämättä ole kotona mahdollisuutta joulua viettää, joten täällä me vietetään heidän kanssaan yhdessä joulua. Tänä vuonna muun muassa meille tulee musta joulupukki yllättäen. Plus meillä on ruokailuhetki ja kaikki juhlat niin kuin kuuluu koulujuhlien lisäksi, missä on vieraille joulupukki ja lahjat jaetaan niin kuin asiaan kuuluu. Julen är ju en viktig tid för alla, också för barnen här på barnhemmet är det viktigt. Här firar vi julen tillsammans med dem, äter julmat och i år har vi en svart julgubbe. Och vi delar ut gåvor och present här för alla barn har inte möjlighet att fira hemma och därför gör vi och försöker vi göra att alla har den där julstämningen, åtminstone här då när vi har julfesten 13. Ja tähän loppuun haluaisin suuresta vaivan näystänne, kun näitä paketteja olette paketoinut, kiittää teitä lasten puolesta, koska täällä joulujuhlassa tämä suuri työ, mikä te teitte, niin nämä lahjat jaetaan näille lapsille tässä tasapuolisesti kaikille molemmille osastoille, mikä on hyvin tärkeää, että kumpikaan ei saa enempää kuin toinen. Muuten siitä tulee paha hampaiden vääntäminen ja härnääminen ja kiusaaminen keskenään. Och jag vill tacka till sluten er alla för det som de gjorde idag, packa de här paketerna som delas ut här för barnen i vår julfest. Och lika många presenter får båda avlingar, för om det inte går jämnt så då blir det strid och gråt och annan liknande. Tack, kiitos.